Onko se hyvä fiili? On. Älä kohda varjoa. Eikä. Hermosti. Katsotaan. Kilpailun järjestää sulla. Helottaa. Thank you.
varmaan kuule hakee niitä. Nyt on tosi hyvät fiilikset, mutta kun en kerännyt aikaisemmin sanaa. Nyt on todella hyvät fiilikset. Onko nyt hyvä fiilis? Nyt on hyvät fiilis. Ja mennäänkö tota... Niin, niitä tavaroita pitää nyt kasata sieltä varmaan pois. Näin tavara juuri. Mä en tiedä, onko vasta. Teillä ei käsitä niin, se on sitä kyllä. Vittu, että oli kamala puhua. Tuntuu, että mä en kuulunut ollenkaan niille ihmisille. Se on hyvä, kun ihmiset tuijottaa, mutta kaikki ei kehtää kysyä, että saisiko ottaa kuva. Niitä, kun ne on silleen, mikä vittu sä oot. Sulla on mitään odotuksia, mitä sä meinaat sitten, kun tää on niin ohi, niin miten sä meinaat tota tervehtiä tota sun vaimoa? Halaamalla. Jaha. Eiks se? On. Herkki. Joo. Seuraavaksi esittelen kilpailutyöt. Numerolla 1 Marjo Hakala Tampereelta. Työllään Steampunk Alice in Wonderland. Mia Tetri Helsingistä työllään Tale of Four Dragons. Numerolla 3 Tuula Ropponen ja Anette Paananen Helsingistä työllään The Art of Love. Daniela Inhart Helsingistä työnään
Kärjen Hikieltä, työnnän Storyteller. Numerolla 16, Anna Siponen ja Emma Marttinen Espoosta, työnnän Emna. Kaikille upeille kilpailuille. Annetaan vielä kunnon aplodit. Upeaa työtä. Hieman yleisiä kommentteja tuomaristolta näistä kilpailutöistä. Aihetta oli käsitelty monipuolisesti. Joillain ei ollut nimeä työlle ja toivottiin hieman lisää mielikuvitusta. Layoutit eli työsuunnitelmat olivat eri tasoisia. Ja tuomariston mielestä oli mielenkiintoista nähdä eri tekniikoita ja erilaisien tuotteiden käyttöä. Jaha, olisiko aika sitten julistaa voittajat? Onnea kolmannen sija. Työtä kommentoidin näin. Ihana oma tarina ja värit. Hyviä erilaisia tekniikoita. Tässä luotettiin omaan maalauksensa, joka kertoi tarinan. Tuomaristo toivoo enemmän kontrastia ja treenausta siveltimien käyttöön. Pisteellä 88, numero 16, Anna Siponen ja Emma Marttinen Espoosta. Tämän kisan voittaja. Ensimmäisen sijan työstä tuomaristo kommentoi näin. Kuvallinen tarinankerronta oli moniulotteista. Tässä työssä oli käytetty eniten erilaisia tekniikoita, jotka hallittiin hyvin. Kaikki yksityiskohdat kietoutuivat hyvin toisiinsa ja muodostivat kokonaisuuden. Työ oli monivärinen, mutta harmoninen. Pisteellä 101, numero 3, Tuula Ropponen.